Moikka vaan kaikille! Tervetuloa uuden videon pariin! Tässä videossa mä näytän teille, että mitä sä tarvit, kun sä ostat gerbiilejä. Mennään suoraan videoon. Eli ekaksi sä tarvit tällaisen terrarion. Ja terrarion koon tosiaan pitää olla vähintään 80 x 40. Tää meidän terrario on tosiaan sen 80 x 40. Se saattaa näyttää vähän pienemmältä. Ja Candy on tuolla. Moi! Hello! Eli ekaksi tarvit ruokaa ja tämmönen pelletti siemensekoitus on yksi hyvä vaihtoehto. Ja toinen hyvä vaihtoehto on tämmönen perus siemensekoitus. Sitten on vesipullo ja vesipullo tosiaan kannattaa olla todellakin lasinen, koska gerbiilit jyrsii muovisia vesipulloja. Tässä on hyvä esimerkki siitä jyrsitystä vesipullosta. Tässä näette. Jos gerbiilejen vesipullossa näkyy tollasia, niin ehdottomasti vaihtakaa. Seuraavaksi meillä on kuiviketta. Meillä on käytössä tämmöistä havupumpuroa. Ja kun tätä laittaa gerbiileille, niin sitä kannattaa laittaa ihan runsaasti sinne. Sitten meillä on täällä tämmöistä heinää. Tämmönen vihreä heinä on just hyvää. Että tällaista kannattaa ostaa. Ja sitten toinen vaihtoehto on tämmönen. Ja sitten kans voi lisätä sinne vessapaperia. Ne tykkää tosi paljon yleensä vessapaperista. Ja sitten kans vessapaperirullista. Sitten sä voit esimerkiksi käyttää piilopaikkoina tällaisia mökkejä. Ja niitä kannattaa olla aika monta. Meillä on itse asiassa käytössä 4 piilopaikkaa, niin että ne pääsee sitten oikeasti piiloutumaan. Sitten teillä voi myös olla tämmönen kookoksen kuoresta tehty tämmönen piilopaikka. Nääkin on hyviä, mutta tänne kannattaa lisää purua, koska sinne ei välttämättä ole siellä niin paljon. Tässä on vähän ideoita, minkälaisia voi ostaa. Candy tuli moikkaa! Sitten voitte kans ostaa pajusillan. Tää pajusilta ei melkein edes näy täällä, mutta tässä on teille kuva siitä. Ja sitten teillä kannattaa olla tämmöistä pesuhiakkaa. Ja sitten voitte kans ostaa tämmöisen kylpyhiakkaa putsauslapion, koska täällä saa sit hyvin kaikki kakat ja purut noukittua sieltä, että pysyy kylpyhiakka puhtaana. Unohdin aluksi sanoa, mutta tää on kans tosi tärkeä tää kuljetuskoppa. Kuten esimerkiksi siihen, että mennään hakemaan ne gerbiilit ja muita kuljetuksia varten. Sitten se voi olla tämmöisiä herkkutikkuja. Ne on hyvä tekemistä gerbiileillä. Ne tykkää jyrsiä näitä ja on hyvä hampaille. Tässä on toinen hyvä esimerkki herkuista. Esimerkiksi nämä sydämet on hyviä. Nämä tekee gerbiileiden hampaille hyvää, kun ne saa nakerella noita ja niiden hampaat kuluu. Mutta nämä taisi olla nyt tässä. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Moikka!